Godt og lett. Ai, tästä on vähemmän oikeasti. Otetaan tuossa, otetaan potkutaan. Aha, se. China! Ihan jees. Ihan
Oh, ni lekker zijn maar, niet zo niet zijn maar. Echt kouwa. Ga je randje? Venom. Se tuli Venom. Ja, pak zo'n ei, ja. Zullen we wachten, zullen we? Doei, doei, doei. Ik was ook Ja, dat is wel wat Pippu, kuinka pitää tässä päästä? Mä katsoin, että peli on, kun mä katsoin, mitä peli on kuulemma yli 6 tuntia, tämä peli kuulemma näin läpäistä.
Mitä mä tuossa kattelin? Tuossa kattelin tätä videoa, niin tää joku luki joku 6 tuntia, vai mitä se oli päälle? Tää peli, joku 6 tuntia, tai jotain. Okei. Okay. Ei tätä yhtä mitään! Ei se tullut lyömään! Voi jumalata mikä jätkä. Ei se mä lyönyt. Voi jumalata mikä jätkä. Ei sitä yhtä mitään. Tossa paistu paikalla vai vähän katsoa. Juu. Mä vaan hakkaan sua. Juu, terve menoo näkemiin. Mä vaan hakkaan sua. Terve menoo. Hei. Mä vaan hakkaan sua. Mä en mä yhtä mitään. Oh, tää on story mode. Tämä on story mode, mikä mä otin. Tarina. Anchi, mun nimi Anchi, hello. Ota siitä. Oho, kato yhtäkään vielä osumaan. Bye. Mitä te kaikki ihan perseestä? Ette pärjää mulle edes. No nyt on osu muuten kerran. Terve limppu. Kyykiske. Tässä on kyllä kovia biisejä. Hetkellä on mikä oikeesti. Voiko mennä? Ei, et osunut. Hella. Testament. Siinä luki testament. Tämä on nimen testament.
Vittu mä kova jätkä. On mia kova. Vittu mä kova jätkä. On vittu mä kova. Vittu mä kova. Next. Helppaako heinänteko? Tuo helppaako heinänteko? Onko mennyt? Oho, mitä vittua? Joku meni läpi vai? No sepa oli jos se joo. Sepa oli lyhyt peli. Se mitä mä näin, joo, läpi sitten. Joo, se meni läpi sitten. No, täytyy lopeta liian, vai ottaako tämän loppuun jotain peliä vai loppuun joku peli, vaan loppuun jotain peliä loppuun. Ehkä tuli ihan pitkäksi. Mä nyt täällä miettii vielä. En mä tiedä, mä jää jaksamaan mitä ottaa tai mitä loppuun mitä pelejä. Yksi peli riittää. Mä jaksa. Oi siis sit. Oi se on läpi. On. Oikein hyvin, voin lopettaa tämän liian linnun julkalentariin. Tärkeät. Siitä tänne Tästä oli tämmönen lyhyt kalenteri tällä kertaa, mutta huomenna sitten pelataan vähän lisää, vähän huomenna pelataan, siis tunnin pelataan huomenna lisää vähän Mortal Kombatia lisää, mutta nyt huomenna pelataan huomenna Mortal Kombatin pelin parissa. Nyt kaikilla oikein hyvää illanjatkoa, nähdään huomenna Mortal Kombatin pelin parissa. Pelataan lisää vähän Mortal Kombatia. Morjes. Moi.